aina siellä on ottaa sama systeemiä, eli ei yritetä hyökätä ja lyödä yhdeltä puolelta. Jos se menee pieleen, niin saa lyötyä siitä puolelta, niin lyötyä toiselta puolelta. Esimerkiksi jatkona tähän tekniikkaan, se näyttää täältä. Näin. Eli mitä tapahtuu on se, että Joni hyökkää, tehdään tämä hitaasti, tehdään aste kerrallaan. Ensimmäinen askel on se, että Joni pyrkistää hyökkää, ja hyökkää tänne perille. Näin. Katsotaan etäisyys hyvä. Etäisyys on ollut vähän pidempi, tai ylös kunnolla. Vaan, näin. Hyvä. Seuraavaksi, mikä jatkuu, puolustus siihen, lyönti ylös, lyönti alas. Vaan, näin. Nyt, silloin kun se puolustus osuu tuohon Jonin miekkaan, niin Joni antaa sen miekkansa kääntyä, niin se pitää sen suojaa. Samalla kun se astuu sisään, kietaa ne kädet. Ja lyö sen toiset puolet kohdalla. Näin, ja siitä tulee lyö. Ja nyt mä haluan, että kaikki teet tätä samaa asiaa. Sen kenen tehdään se toiset puolet. Kysyttävää tästä. Näyttäkää vielä kertaa. Homma.